Voit mennä. Mielestäni on aika vaikka. Mutta missä tykkää ajella? Täällä olisi vaihtaa nuijintoa. No ei, ne mua aikaa.
törkeä kalliin tuo jarru. Oikein paremmin. Taas suoraan. Kahta liikennettä suoraan. Liikennettä poistu toisesta liittymästä. Suoraan. Joo, se vähän ihmetteli, kun se kysyi, että kun mä ajoin täällä paljon, niin mä sanoin, että joo, että nyt silleen niinku jaetaan matkoja niin, että niinku nyt ikkös ajoit tänne, niin mä ajan sen pois. Joo. Se on vähän ihmetteli. Ei se vissiin kahta ei ole. Mä haluan ajaa sitä. Niin, tekin. Niin. Entä käsiä näistä? Mä haluan, että se on leikillä, että lähtee sitten menemään. Suoraan. Kyllä se oli aivan hullun näköinen kyllä. Nyt ikinä mieleen käy. Mennään taas suoraan. Joo. Onko tullut tuolta muuten viimeksi tuolta noin? Jes, mennään erilleen. Poistuu liittymästä. Ja ihan sama matka, melkein. Tietääpä sitten ensi kerralla, että pitää tänne tulla, että ei enää ikinä tullut. Tämä on sekin on. Thank you.
koriin. Thank you.
tässä kohtaa kun lähtee tuolla. Oo hieno. No mennään me oikealle.